Kiitos. Hyvää huomenta kaikki. Perustulosta on viime vuosina Suomessa keskusteltu paljon nimenomaan kannustinloukkujen näkökulmasta. Tämä on ehkä hieman hassu asia sikäli, että perustulo perinteisesti ei ole pidetty ratkaisuna kannustinloukkuihin. Nyt sitten tietysti tässä kun suomalaiset puolueet on esittänyt perustulomalleja kannustinloukkujen purkamiseen ja niitä on arvioitu, niin sitten on huomattu, että eihän tämä perustulo nyt välttämättä ihan paras tai suoraviivaisin ratkaisu kannustinloukkuihin ole. No, tämä Ollin esittelemä, mitä sä kutsuit kannustinloukkujen purkamisen trilemmaksi, niin kannattaa varmaan pitää nyt tässä tosi kirkkaasti mielessä, kun puhutaan perustulosta, mutta tämä mun esitys nyt ehkä kuitenkin enemmän sit koskee perustuloa yleisemmin ja niitä tavoitteita, mitä perustulo on myös muualla maailmassa ja vähän pidemmän historian aikana liitetty, eli muita kuin kannustin ongelmia. Ajattelin tosiaan aloittaa perustulon negatiivisen tulon määrittelemisestä ja kuvaamisesta, mikä kai oli tässä nyt tilaisuuden päätarkoitus antaa malleista jonkinlainen yleiskäsitys, ja sitten puhun jonkun verran näistä malleista Suomen kontekstissa. Lopuksi muutama sana perustulon mahdollisista käyttäytymisvaikutuksista ja näistä perustulokokeiluista, mitä tällä hetkellä puhutaan ympäri maailmaa, myös täällä Suomessa. Mä en nyt tuu esittele tässä mitään simulointilaskelmia yksittäisestä perustulomallista. Se olisi ehkä hieman kohtuutonta. Vartissa ehtisi ehkä yhden mallin käydä jollain tasolla läpi. Se olisi kohtuutonta siksi, että jos nyt sitten valitaan jonkun yksittäisen toimijan esittämä yksittäinen malli, jota simuloitaessa on vielä tehty erinäisiä aika merkittäviä oletuksia, joita kaikki ei ole valmiita jakamaan, niin se ei ehkä antaisi teille ihan oikeaa kuvaa perustulosta, perustulomalleista noin yleensä. Mutta jos lähdetään liikkeelle perustulon määrittelemisestä, niin mä oon nyt tähän laittanut tämmöisen yhden fraasin, joka esiintyy tosi monissa tänä päivänä perustuloa käsittelevissä kirjallisissa teksteissä, ja tästä nyt voi yrittää poimia näitä perustulon niin kuin tiettyjä tällaisia keskeisiä kriteerejä tai elementtejä, milloin mallia voisi kutsua perustuloksi. Eli tämä nyt niin kuin ehkä heijastelee jotenkin enemmän tätä kansainvälistä keskustelua perustulosta, mutta varmasti sopii myös Suomen kontekstiin. Perustulo on yleensä ymmärretty tämmöisenä säännöllisesti maksettavana minimitulona, joka maksettaisiin erittäin suurelle osalle väestöstä. Ja tämä nimenomaan tämän järjestelmän piiriin kuuluvan väestöryhmän koostumus on aika tärkeä asia tässä, että erityisesti perustulo on ajateltu yleisesti nimenomaan työnikäiselle väestölle kohdistetuksi malliksi, eli jonkinlainen järjestelmä, jonka piirissä on esimerkiksi työttömät ja työssä käyvät. Paljon keskustelua käydään perustulovaikutuksista kaikenlaisiin erityisväestöryhmiin ja heidän erityistarpeisiin, mutta on tärkeää pitää mielessä, että kuitenkin mallin niin kuin perusidea on, että se kattaisi työvoimaan kuuluvat henkilöt. Yleisesti perustulomallit on yksilökohtaisia, ja sitten tämä tärkeä pointti, että perustulon saamiseen ei liitetä mitään käyttäytymiseen kohdistuvia ehtoja. Esimerkiksi työmarkkinoiden käytettävissä oleminen olisi yksi tällainen keskeinen ehto, joka yleisesti perustulomalleista puuttuu. Perustulon maksamiseen ei liitetä tarveharkintaa elinkustannusten tai menojen osalta. Mutta sitten kuitenkin ehkä nyt vaikka tämä määritelmä sanoa, että perustulo on ehdoton, niin on hyvä muistaa, että kaikissa todellisissa perustulomalleissa tietenkin täytyy määritellä jotain kriteerejä esimerkiksi sille, ketkä nyt sitten tätä perustuloa voisivat saada tai olla sen järjestelmän piirissä. Ja tällaisiin, mitä yleisesti esitetään, niin on, nämä kriteerit liittyy ikään, kansallisuuteen, vaikkapa nyt sitten vakinaiseen asumiseen tai vakinaisen asuinpaikan sijaintiin ja niin edelleen. No sitten tästä mun otsikossa nyt oli perustulo ja negatiivinen tulovero, ja muutaman sanan tästä negatiivisesta tuloverosta.
tämä loppuosa koskee pääasiassa perustuloa, mutta nämä on jossain määrin yhtenevät mallit, niin katsotaan tätä nyt hieman erikseen. Negatiivinen tulovero, jos katsotaan nyt näitä malleja, mitä historiallisesti on esitetty, niin sopii aika hyvin tuohon äskeiseen määritelmään ja noihin kriteereihin, mitä mainitsin. Eli negatiivinen tulovero on yksi tapa turvata ihmisille vähimmäistulo, ja tässä kohtaa tärkeitä seikkoja on mallin yksilökohtaisuus, eli maksetaan yksilöille, tämä harkinta tehdään yksilökohtaisesti, ja sitten toinen tämä, että tämän vähimmäistulon maksamiseen ei liitetä mitään käyttäytymisehtoja. Tässä on nyt olen kirjoittanut yhdellä fraasilla sen, että miten negatiivinen tulovero voitaisiin toteuttaa. Eli se tapahtuisi näin, että kun henkilön tuotannontekijätuloista lasketaan verot, niin näistä veroista tehtäisiin verovähennys, joka olisi suuruudeltaan tämä turvattu minimitulo, mallilla haluttu turvattu minimitulo, ja tämän jälkeen verojen sallitaan menevän negatiiviseksi, ja negatiiviset verot maksetaan veronpalautuksena henkilöille. No nyt jos katsotaan, vertaillaan perustuloa ja negatiivista tuloveroa, niin käytettävissä olevien tulojen näkökulmasta nämä on niin kuin yhtenevät mallit. Käytännön toteutuksessa tulee sitten vastaan erilaisia asioita, jotka nyt voi niin kuin johtaa siihen, että meidän on niin kuin hyvä pitää näitä jossain määrin erillään. Tai sanotaan näin, että ehkä perustulo voi olla helpompi toteuttaa kuin negatiivinen tulovero teknisessä mielessä, mutta että lopputulos nyt kuitenkin tulojakovaikutusten, kannustinvaikutusten ja kustannusvaikutusten osalta olisi sama. Tällaisia muita käytännön tekijöitä kuin tämä tekninen toimeenpano, niin tietysti niin kuin lainsäädäntömuutokset, että sit jos tämmöiseen niin kuin lähdetään käytännössä miettimään, että minkälaista perustuloa ja negatiivisen tuloveron mallia lähdettäisiin toteuttamaan, niin tietenkin nämä kaksi eri lähestymistapaa varmaan tarkoittaa hieman erilaisia vaatimuksia sille, että mitä esimerkiksi lainsäädäntöä, jos nyt mitään Suomessa täytyisi muuttaa, että tämmöinen malli olisi toimeenpantavissa. Yksi vielä semmoinen käytännön seikka, joka nyt on hyvä pitää mielessä, että negatiivisen tuloveron toimeenpano edellyttää jonkinlaista tietoa henkilön tuloista. Tietysti se voi olla myös arvio tuloista niin kuin tässä ennakonpidätysjärjestelmässä, mikä meillä on nykyisinkin käytössä. Siis eli täytyy tietää olla käsitys henkilön kuukauden tuloista, jotta voidaan kuukausitasolla maksaa sitten tämä negatiivinen vero vähimmäistulon turvaamiseksi. Mä laitoin tähän nyt yhden tällaisen taulukon, missä on laskeskeltu näitä veroja ja käytettävissä olevia tuloja perustulolle ja negatiiviselle tuloverolle. Ei käydä sitä nyt läpi, mutta jos se teitä kiinnostaa ja haluatte vakuuttua siitä, että nämä mallit on samat, niin tässä nyt on ainakin tämmöinen yksi tapa, millä voitte sitä katsoa, eli esimerkin kautta. Mä oon nyt listannut tähän, palataan nyt tähän perustuloon, eli totean tässä nyt, että perustulo ja negatiivinen tulovero on enemmän tai vähemmän sama asia niin kuin näiden vaikutusten, tulojakovaikutusten kannalta. Mutta siirrytään nyt jatkossa puhumaan enemmän perustulosta. Samat asiat, mitä nyt tässä sanotaan, niin täytyy ottaa huomioon, jos lähdetään suunnittelemaan negatiivisen tuloveromallia. Olen nyt listannut tähän tämmöisiä seikkoja, joita muutamissa Suomessa esitetyissä perustulomalleissa. Tällaisia ratkaisuja, mitä on tehty, kun on suunniteltu perustulomallia Suomen kontekstiin. Tässä nyt on viittaan tässä nyt vihreiden perustulomalliin, oikeastaan siihen vanhempaan malliin, jota eduskunnan sisäisessä tietopalvelussa muun muassa Olli on arvioinut. Olli Kärkkänen, Olli Kannas aikanaan oliko 2014 ja sitten nyt tämä perustulomalli, jota kokeillaan Suomessa tällä hetkellä. Niin näissä malleissa on ehkä niin kuin osittain tällaisia ratkaisuja tehty. Ja nyt käydään lyhyesti läpi nämä valinnat, mitä tässä on, mutta mun pointti tässä on se, että tämän tyyppisiä asioita täytyy miettiä, jos lähdetään käytännössä suunnittelemaan perustuloa suomalaiseen systeemiin. No yksi kysymys on, että mikä on perustulon määrä, että sekä näissä tässä vihreiden mallissa että kokeiltavassa mallissa se on asetettu, että se vastaisi tätä työttömän perustulon nettomäärää. Toinen kysymys on tämä, tai näissä malleissa perustulo maksetaan ilman ehtoja ja se maksetaan, no käytännössä tämä ikäraja on tehty työikäiseen väestöön. Näissä malleissa perustulo korvaa
ensisijaiset vähimmäisetuudet työttömyyden, työkyvyttömyyden, perhevapaiden ja opiskelun osalta. Ja ansiosidonnaiset etuudet on jätetty voimaan perustulon ylittävältä osalta. Asumistukijärjestelmä ja toimeentulojärjestelmä säilyvät ennallaan. Ja sitten viimeisenä tuloverojärjestelmään tehtäviä muutoksia, niin näissä malleissa on karsittu tuloveroasteikkoa, vähän yksinkertaistettu veromallia poistamalla pienituloisille kohdistettuja vähennyksiä. Tässä on niin kuin yksi tapa toteuttaa perustulo Suomeen, ja tällä on sitten erilaisia vaikutuksia. Nyt jos näissä kohdissa tehdään erilaisia ratkaisuja, niin sitten meidän niin kuin vaikutusarviot, nämä staattiset simulointeihin perustuvat vaikutusarviot muuttuu ihan olennaisesti. No nyt jos pysytään vielä noissa ratkaisuissa, mitä tuossa edellisellä kalvolla oli tehty, niin tässä on vähän tämmöistä yleistä luonnehdintaa edellä kuvatun perustulomallin kannustintulojako- ja kustannusvaikutuksista. No yleensä nämä simulointilaskelmat, mitä näistä malleista on tehty, niin ne on laskelmat on budjettineutraaleja, eli sikäli niin kuin järjestelmä rahoitetaan tulonsiirtojärjestelmän sisältä. Mutta sitten semmoinen, mikä tuossa nyt alussa mainitsin, niin tärkeä havainto, että kun tällaista mallia katsotaan, niin se nyt ei niin kuin merkittävästi työnteon rahallisia kannustumia paranna. Mutta tällaisissa malleissa on erilaisia voittaja- ja häviäryhmiä, ja mä oon nostanut tähän kaksi tällaista esimerkkiryhmää, jotka niin kuin, joiden katsominen voi jotenkin valottaa sitä, että minkälaisia tilanteita voi tulla vastaan, kun lähdetään suunnittelemaan perustulomalleja. Yksi on opiskelijat. Näissä malleissa perustulon taso on korkeampi kuin se korvattava opintoetuus, joten opiskelijat on erottu yhtenä keskeisenä voittajaryhmänä. Tämä on tietysti silleen tärkeä niin kuin ryhmä miettiä, että opiskelu varmaan on kaikilla työnikäisillä niin kuin tällainen mahdollinen käyttäytymismuoto ja statusasema koko elinkaarensa varrella, ja tietysti malli pitää miettiä sitten niin suhteessa siihen, että ihmiset, halutaanko kannustaa opiskeluun missä määrin ollaan valmiita kustantamaan, esimerkiksi kuinka pitkään opintoja halutaan kustantaa, kun verrataan nykyjärjestelmään, jossa opintoetuuksia maksetaan rajallinen määrä opiskelukuukausia. Toinen ryhmä on tällaiset niin kuin soviteltu ansiopäivärahaa, osa-aikatyössä saavat henkilöt. Näissä malleissa kyseinen ryhmä häviää veroratkaisuista johtuen, eli kyseisissä malleissa näiden henkilöiden perustulon ylittävää etuustuloa ja ansiotuloa, työtuloa verotetaan kireemmin kuin nykyjärjestelmässä. Eli toisin sanoen, tästä nyt voi myös johtaa sen johtopäätöksen, että tällaisissa malleissa on hieman haasteita osa-aikaisen työn kannustimien, rahallisten kannustimien parantamisessa. Mutta nämä on tällaisia havaintoja, jotka niin kuin liittyy näin tiettyihin mallinnettuihin perustuloehdotuksiin, mutta että tulokset sitten on kovin erilaisia riippuen siitä, että minkälaista mallia ehdotetaan. No nyt tämä keskustelu tähän asti on ollut perustunut staattisiin mallinnuksiin ja ajatuksen siitä, että perustulolla ei olisi mitään käyttäytymisvaikutuksia. Tokihan nyt sitten varmaan voi olla erilaisia käyttäytymisvaikutuksia, jotka nimenomaan kohdistuu työllisyyteen. Ja tässä nyt tietysti sitten nämä meidän laskelmat voi jossain määrin muuttua jo, ja arviot, jos nämä otetaan huomioon. Meillä ei nyt ihan hirveästi ole tietoa siitä, että miten perustulo vaikuttaisi ihmisten käyttäytymiseen. Tämä yleinen esitetty ajatus on, että just näiden byrokratialoukkojen tai byrokratiarasitteen vähentäminen voisi olla asia, joka mahdollisesti vaikuttaisi myönteisesti työn vastaanottamiseen, ja tätä kautta perustulolla voisi olla positiivinen vaikutus työllisyyteen. No, sitten on ihan selvää, että kun tämän tyyppistä reformia tehdään, niin siellä on monia muita vaikutuksia, monia muita muutoksia, joilla voi olla työllisyyden kannalta päinvastainen vaikutus. Että yksi nyt tämmöinen varmaan niin aika intuitiivinen on, että jos perustulo on ehdoton etuus ja korvaa työttömyysturvan, niin silloin meiltä poistuu työttömyysturvaan liittyvät velvoitteet ja sanktiot. Ja sitten jos näillä velvoitteilla ja sanktioilla on myönteinen työllisyysvaikutus, niin sitten tietysti tässä nyt voisi olla mekanismi, joka sitten vaikuttaa toiseen suuntaan.
esimerkkinä noissa vanhoissa Pohjois-Amerikan satunnaistetuissa kenttäkokeissa negatiivisesta tuloverosta, niin niissä nyt havaittiin työn tarjonnan alentuvan jonkin verran. Multa nyt puuttuu tästä lähde, mutta mä voin sen toimittaa pyydettäessä, ja näistä on aika paljon kirjoitettu näistä vanhoista kokeiluista, jos niitä kiinnostaa. Sitten taas esimerkkinä tämmöinen kehitysmaakonteksti, että näissä viime vuosina Afrikassa järjestetyissä perustulokokeiluissa on niin kuin havaittu erilaisia myönteisiä työllisyysvaikutuksia esimerkiksi sitä kautta, että perustulo on mahdollistanut näiden kohdehenkilöiden ammatin harjoittamisen sitä kautta, että heillä on ollut resursseja, paremmat resurssit tehdä investointia omaan yritystoimintaan tai ammatin harjoittamiseen ja näin edelleen, mutta näissä niin kuin konteksti on tosi erilainen kuin Suomen, koska siellä perustuloa kokeillaan tai kokeillaan ympäristössä, jossa taustalla ei välttämättä ole mitään toimeentuloturvaa tai se on hyvin alainen. Suomessa on nyt alkanut perustulokokeilu ja tässä näitä käyttäytymisvaikutuksia pyritään löytämään, mutta poikkeuksena tuohon, mitä mä edellä sanoin, niin tässä kokeilussa nyt keskeinen muutos kuitenkin näiden edunsaajien näkökulmasta on työnteon rahallisten kannustimien parantuminen ja toivottavasti saamme tästä kokeilusta tietoa tämän kyseisen väestöryhmän taipumuksesta reagoida rahallisiin kannustimiin. Se on tietysti kiinnostavaa tietoa sosiaaliturvan kehittämisen kannalta, mutta tietysti sitten tässä nyt jää kysymykseksi osittain se, että miten tämä vastikkeettomuus sinänsä vaikuttaisi näiden henkilöiden käyttäytymiseen. Tai nämä on nämä kaksi muutosta on tässä kokeilussa samaan aikaan voimassa. Viimeisenä slaidina haluan mainita, että Suomen lisäksi perustulosta puhutaan ja perustulon kanssa puhutaan paljon tällä hetkellä ympäri maailmaa. Kiinnostus on nimenomaan näissä käyttäytymisvaikutuksissa ja ennen kaikkea vastikkeettoman etuuden vaikutuksessa ihmisten käyttäytymiseen. Toki on muitakin lopputulemia kuin vain työmarkkinakäyttäytyminen, josta ollaan kiinnostuneita kansalaisten hyvinvoinnista, byrokratiakokemuksista ja kaikenlaisesta tämmöisestä, sanotaan yleisemmästä autonomian lisääntymisestä ja näin edelleen. Ehkä niin kuin tästä muistutuksena teille, että tämmöisiä on, voitte näihin tutustua enemmän, jos kiinnostaa, näistä on ehkä hieman vaikea saada tietoa tällä hetkellä, yksityiskohtia, sama asia, että Suomen kokeilu aina kritisoidaan, että kukaan ei tiedä, mitä täällä tehdään. Mutta jos nyt tätä listaa tästä silmäilee läpi, niin huomaatte, että tosiaankin siellä niin kuin näissä muissa kokeiluissa ollaan ennen kaikkea kiinnostuneita perustulon vaikutuksista tai perustulosta politiikkana, jolla voitaisiin vähentää tiettyjen väestöryhmien köyhyyttä esimerkiksi. Ja tämä on tietysti hieman erilainen tavoite kuin Suomen kokeilussa, jossa jo niin kuin lähtökohtaisesti malli ei merkittävästi köyhyyttä vähennä. Hyvä, mä voisin lopetella tähän kohtaan. Kiitoksia.